aina säännöllisesti käyn siellä kurkimassa, että mitä siellä on. Aika usein mulla käy vaan semmoinen, mä siirtelen ne ostoskoriin ja sit mä oon se, no mä mietin vielä. Ja sit se jää sit. Mutta nyt ei käynyt niin, vaan nyt tuotteet ovat tässä. Mä menin tänne yhdestä syystä itse asiassa tänne sivustolle, kun mä huomasin, että siellä oli battery energyjuomaa, energy juomaa, sitä non-calorie-versiota, niin sitä olisi ollut 25 tölkin lava. Niin mä ajattelin, että pitäisikö. Mut sit mä en raaskinu. Ja se jäi. Mut sit mä löysin kaikki muu. Nytpä siis esittelen teille. Paprikajauhet. Nyt mä en kuulkaa muista, että minkä takia tätä sai sieltä 3 purkkia. Ei. Mä ajattelin, että olisiko tässä olla, että olisi ollut menossa vanhaksi, mutta ei tää ole, kun tää on 23.1.2026. Mä en nyt muista, näissä on joku syy yleensä, miksi näin tätä on edullisemmin. Mä murisin. Paprikajauhe on näppärä yleismauste, jota voi käyttää tosi monessa paikassa. Saisi tosiaan 3 kappaletta. Aika edukkaa se hinta. En muista mitä nää oli. Hyvää päivää. Mä oon just tämmönen ASMR-videoiden tekijä, joo ja tässä tätä ja en muista yhtään mikä tää hinta on ja en oikeastaan muista, että miksi mä ostin tän ja en oikeastaan muista miksi tää oli alennuksessa, mutta ihan hyvä oli. Seuraavana käteeni täältä paketista pilkahtaa. Elikkä Pepsodent hammastahna. Miks mä tein tulla että syödä? Kysyli, että on hammastahna. Tätä oli mun mielestä 2 pakettia yhden hinnalla. Joo, samanlaisia tarjouksia varmaan löytyy Prismasta tyyppisesti. Mut sit mä niinku ajattelin, no might as well. Kerran mä oon tässä tilailemassa, niin voin ihan yhtä hyvin tilata nyt sitten näinkin tässä samalla. Käytämme Pepsodent hammastahnaa koko perheessä. Anti-plakki mild taste. Eli hammastahna, 2 paketti. Sitten, yes, kivili. Semi-pitkätukkaista tyyppiä
yläkerrassa kohta pitää hänelle karjaista väriltään varmaan, niin tää oli ihan tällainen, mä en yleensä ikinä osta näitä, kun näin sovi mun ihon sävyyn niin kuin kuitenkaan sit ikinä. Tää oli tosi hyvä tarjouksessa ja sit mä oon kuullut tästä paljon hyvää, niin mä ajattelin, että no pentele kokeilla. Tällä laitetaan varmaan pyöreitä koko fiksu ruoka, että sinne ostaskari vaan sitten vähän heitellään kaikenlaista. Joo, pitäisiköhän meidän kulkaa katsoa vähän, että minkälainen tää sävy on. Ja morjes naiset, tietenkään teille nyt näytän niin tummalta aika tuossa. Onpa todella tummaa. Mitäpä tästä opimme? Älä tilaa mitään. Ehkä tätä voi käyttää tällaisena niin kuin, tosi tumma niin kuin mun ihan verrattu. Ehkä tätä voi käyttää tällaisena sitten kesäaikaan niin kuin jonkun sortin. Mä tunnen tätä sääri itse ruskettavana. Joo, ei tää istu mulle kyllä ollut. No, mutta taas hyvä esimerkki ja muistutus siitä, että älä tilaa netin kautta itsellesi minkään sortin meikkivoidetta. Tommoni. Tosi ruskea verrattuna mun ohkaaseen ihu. Ohkaaseen. Vaaleeseen ihu. No ihan ohkainenkin se on. Joo, tää meni nyt itse ruskettavaksi tyyppisesti sääriin. Miksi
olisi kiva tietää, entä nyt mikä fatsari on. En tiedä. Niin, niin olisi kiva tietää, että ottaako nämä Royalin tyypit niin kuin yhteyttä tuonne fiksuruokaan sillä, että ei nämä menossa vanhaksi aloittakolaatikollisen näitä. Vai ottaako ne yhteyttä aloittakolaatikollisen ja nämä maksaa teille jotain. Mutta kun nämä myydään sentillä, en tässä niin kuin mitenkään voi mikään, niin kuin, nämä täytyy saada ilmaiseksi tai jotain. Koska jos sä pistät nämä eteenpäin sentillä, niin what the heck. Tämä on sisäheittotuotteet. Tämmöisen muutaman kun laittaa tuonne, niin tulee postimaksut. Ja sitten melkein helpommalla tulee, että tilaa koko laarin täyteen. As I did. Sitten on jotain öklöttävää. Oottakos me? Nyt nää täällä kolisee. Älkää kolisko. Tämä on myös aika uusi. Mä muistan nähdä ne näitä kolme pitkä. American soda. Joo, tämmöitteet kavereita. Meillä on aina käynyt saunassa, niin lapsilla kun saunan juoma, niin nämä on hyvän kokoisia saunan. Yeah.
paras imukyky. Siis miten niin muka? Saanko näin oikeasti näin pakkauksen kirjoittaa? Ei mitään huvittaa. Voisiko kirjoittaa vaikka, että markkinoiden paras? Siinä on jotain rajoitukset. Sä et voi kirjoittaa esimerkiksi markkinoiden ekologisin, jos et sä oikeasti ole ekologinen. Mutta voiko niinku tällaisia superlatiiveja vaan viljellä tuosta noin markkinoiden paras imukyky? Vähän sama asia kuin ruokaperheellä.